Eli viimeistä viedään. Ohjelmistotestauksen viikon 12 luento. Ja tällä kertaa meillä ajatuksena on käydä nopeasti läpi viimeinen viime viikolta ylijäänyt asia sekä puhua siitä, miten ohjelmistotestausta tehdään tutkimuksena tai miten oikeastaan ohjelmistotestaus akateemisena tutkimusalueena ja teollisuuden tapa tehdä testausta kulkee käsi kädessä. Sen lisäksi tämän luennon lopuksi on vielä jotain pointtereita tenttiin valmistautumista varten sekä yleisesti huomioita siitä, mitä tällä kurssilla on nyt näin ylipäänsä opeteltu. Ensimmäinen asia, mikä kannattaa kuitenkin huomata, on se, että jos joku teistä ihmettelee, että mikä se viime viikkoinen luento oikein oli, tai nauhoite, saatatte varmaan huomata, että se on vanhemmasta kalvosarjasta tehty ja siinä on itse asiassa äänenlaatu kovin matala. Mutta se johtuu siitä, että se on muutaman vuoden takaiselta vierailuluennolta otettu nauhoite. Eli kuten aikaisemmin näissä, tai ennen sitä luentoa noppa-sivuilla sanoin, niin viime viikkoinen luento oli vierailuluento, tai sen tarkoitus oli olla vierailuluento, mutta kaikista huolimatta siinä käytettiin kolmannen osapuolen omistamaa materiaalia, joten ikävä kyllä me ei sitä nimenomaista esitystä voitu laittaa nettiin saataville. Tästäkin huolimatta suunnilleen samat asiat on käsiteltynä tässä esityksessä, joka on nyt saatavilla nopasta. Siitä on myös luentokalvot laitettu noppasivuille, eli se etäopiskelijoille kutakuinkin korvaa sen esityksen, joka teiltä viime viikolla jäi näkemättä. Jees, no se löytyy sieltä, ei siitä sen enempää. Meillä tämän päivän ensimmäinen aihe on oman toiminnan kehittäminen. Tämä on sellainen asia, joka oli ajatuksena käsitellä viime viikkoisella vierailuluennolla, tai sen luennon viimeisenä asiana, mutta johtuen siitä, että meillä oli tätä muuta testaukseen liittyvää juttua tai testauksen tekemistä teollisuudessa niin paljon, niin tämä viimeinen asia jätettiin oikeastaan tähän viimeisen luennon yhteyteen. Eli oman toiminnan kehittäminen. Jos me lähdetään siitä ajatuksesta, että yritykset antaa kohtuullisen hyvän määrän resursseja ohjelmistotestauksen tekemiseen, eli noin 70%, 2/3 siitä, mitä optimaalinen testaaminen on, ja testaamisen toteuttamiseen tyydyttävällä tasolla riittää noin 20% siitä, mitä yritys itse pitää optimista, niin tietenkin tämä tarkoittaa sitä, että niitä resursseja pitäisi pystyä kohdentamaan oikeisiin asioihin tai hyödyntämään oikeilla tavoilla. No, tämä tietenkin vaatii sen, että yrityksien pitää myös tällöin kehittää omaa toimintaansa, eli arvioida sitä, tekeekö he hyödyllisiä asioita sillä resurssimäärällä, mitä heillä on käytettävissään, ja miten he pystyisivät saamaan enemmän hyötyä siitä työskentelystään irti. Me on tällä luennolla aikaisemmin puhuttu toiminnan kehittämisen malleista tai arvioinnin malleista. Ja tämän vuoksi me tällä kertaa käydään vain nopeasti tämmöisellä ajatusleikin tasolla läpi tämmöinen tapa, miten yritys voi itse kehittää toimintaansa ilman ulkopuolisia tahoja tai virallista auditointia tai muuta vastaavaa. Tämä malli, minkä nyt esittelen, ei ole missään kovin massiivisessa käytössä. Tämä on oikeastaan meidän oman projektitutkimuksen tuottava malli, joka ei suoranaisesti ole mikään oikea auditoinnin tai itsearvioinnin malli, joten tätä pitää ennemminkin hyödyntää sellaisena niin kuin ideana, tapana, jolla yritykset voisi kehittää toimintaansa. Tai jos päädytte itse tällaiseen tilanteeseen, niin miten voisitte esimerkiksi tätä iso IEC 29119 mallia ja yleisesti tämmöisiä kypsyystasoja hyödyntää ja sen oman toimintan arvioinnissa. Tämä on siis täysin epävirallinen malli, tästä ei myönnetä mitään sertifikaattia tai mitään muutakaan sellaista, mutta ajatuksena tässä on se, että tämän itsearvioinnin pystyy tekemään tällaisella parin esimiehen, parin työntekijän ja parin tunnin periaatteella,
ja se tuottaa tuloksena jonkun konkreettisen toteutettavissa olevan kehitysidean, joka on siis sellainen, mitä pystytään ihan oikeasti hyödyntämään käytännöllisesti asioiden eteenpäin viemiseen. Tämä myös sen takia, koska me tiedetään, että yritykset eivät tykkää muuttaa, tai yleisesti ottaen organisaatiot ei muuta toimivaa järjestelmää, joten käytännössä nämä itsensä kehittämis- tai toiminnan kehittämismekanismit on silloin aina oltava sellaisia, jotka on enempi tai vähempi konkreettisia tai helppoja toteuttaa. No, joka tapauksessa organisaatioista yleisesti ajateltuna ne testausstrategia, testauspolitiikka, päälinjaukset, testaussuunnitelma on aina olemassa jossain muodossa. Ja kaikilla organisaatioilla on aina jonkinlainen tapa, miten he kehittää toimintaansa, tai on tapa, miten he ovat ajatelleet kehittävänsä toimintaansa. Käytännössähän se ei aina toteudu. Todellisuudessa monet yritykset voi heittää menemään ne kehitysehdotukset, parannusideat, jos he on sitä mieltä, että heidän toimintansa on jo tarpeeksi kehittyneellä tasolla tai että heillä ei ole mitään sellaisia merkittäviä ongelmia, minkä takia sitä toimintaa pitäisi ruveta muuttamaan. No, jos ajatellaan taas iso 29119 mallia, joka on siis tällä kurssilla ollut useampaan otteessa jo puheenaiheena, niin me tiedetään, että se malli teoriassa toimii organisaatioissa. Käytännössähän se on lähempänä oikeaa toimintaa projektin tasolla. Tai siis projektitaso ja tekemisen taso on lähempänä todellisuutta, sitä miten yritykset tosielämässä toimii, kuin johdon tasolla. Ja johdon tason se ongelma on siinä, että siihen määritellään liikaa sellaisia asioita tehtäväksi, joita käytännössä tosielämässä kukaan ei sitten kuitenkaan tee. Mutta joka tapauksessa se malli on toiminnalta riittävän lähellä tämmöistä geneeristä ohjelmistoyritystä, jotta sitä voidaan käyttää. Ja me myös tiedetään, että yritykset, jotka noudattelee samoja best practice, tai näitä niin kuin toiminnan menetelmiä, kuin mitä tässä standardissa on määriteltynä, on myös yrityksiä, jotka tekee parempaa laatua, tai joiden tuotteet on parempilaatuisia, tai ainakin jotka omasta mielestään saavat paremmanlaisen lopputuotteen aikaiseksi. No, joka tapauksessa, jos 29119 voidaan hyödyntää tällä tavalla, niin sehän tarkoittaa silloin sitä, että tämä malli, joka sisältää näitä erilaisia prosesseja, ylemmän hallinnon työvaiheet, projektihallintataso, testaussuunnitelman tekeminen, testauksen hallinta ja ohjaus, testauksen raportointi, staattiset testauksen työvaiheet ja dynaamiset työvaiheet voidaan ajatella alueiksi, joita arvioidaan. Eli miten hyvin ylempi johto hoitaa asiansa, miten hyvin projektihallinto tai projektijohto hoitaa yleisesti asiat, miten hyvin testaussuunnitelmat kootaan, miten hyvin ne hyödyntää jotain esimerkiksi vaikka tai aikaisempia projekteja tai olevassa olevaa informaatiota, miten hyvin hallinta ja ohjaus sujuu, miten metrikan kerääminen tapahtuu, onko paukkuuko deadlineit, muuta tällaista raportointivaiheittain lopuksi, miten hyvin esimerkiksi työvaiheen valmistuessa tai projektin valmistuessa säilytetään jotain dokumentteja tai muuta. Onko se toteutettu siten, että seuraavassa hankkeessa tai mahdollisesti vaikka jossain ohjelmistotuotteen räätälöintiprojektissa se informaatio on ylipäänsä saatavilla. No vastaavasti sitten taas, miten hyvin tämmöinen staattiset jutut, dokumentit, muut vastaavat löytyy ja on saatavilla tai tehtyinä, miten niitä valvotaan, miten niitä hoidetaan, miten hyvin dynaamiset työvaiheet, tai dynaaminen testaus, eli tämä ohjelmiston käyttäminen jollain menetelmällä, jollain V-mallin tasolla, miten hyvin se on hanskattu. Ja näitä kaikkia asioita voidaan arvioida vaikkapa tällaisella yleisellä 0-4 kypsyystasomallilla.
Nolla tietysti tarkoittaa sitä, että organisaatio ei tee tätä tai se toiminta on täysin määrittelemätöntä. No tietysti voidaan ajatella, että eihän ole sellaista softataloa, joka ei ainakaan niin kuin tasoa yksi saavuttaisi, mutta ajatellaan, että taso nolla voidaan ajatella vaikka siten, että joku testaussuunnitelma tai testauksen raportointi on sitä, että joskus puhutaan jotain, mitä ne kirjoiteta ylös, asioita hoidetaan vähän niin, miten sattuu, tai että organisaatio ei suoranaisesti välitä, miten asiat tapahtuu, kunhan vaan jotain saadaan aikaiseksi ja voidaan näyttää jotain talon sisällä. No määritelty toiminta on sitä, että sillä toiminnalla on joku semmoinen yleinen linja. Aina tehdään joku testaussuunnitelma, testitapaukset on kirjoitettuna ylös jonnekin, testausraportit on jostain saatavilta, materiaalit on aina tietyssä repositoreissa niin päin pois. Eli se toiminta on johdonmukaista. No, taso 2, kustannustehokkuus, lisää tähän sitten sen ajattelun, että koitetaan tehdä asioita tehokkaasti. Eli poistaa asioita, jotka vie työtehoa, tai asioita, jotka maksaa tarpeettomasti, tai koitetaan saada enempi hyödyllisiä asioita tehtyä sillä rahasummalla, mikä siihen asiaan on annettu. Esimerkiksi vaikka, että poistetaan ylimääräisiä tarpeettomia dokumentteja, tai hyväksytään joku pikaviestimen käyttö palaverin pitämisessä, tai vaihtoehtoisesti kerätään niin keskeiset testitapaukset jostain asiakkaan määrittelemistä käyttötarpeista, eikä vaan satunnaisesti lauota menemään, näin päin pois. Eli pyritään tekemään sellaista toimintaa, jossa pyritään saamaan sitä rahasta tai käytössä olevista resursseista mahdollisimman paljon irti. No riskien hallinta on sitten sama, mutta tosiaan jo menee siihen, että tunnistetaan riskejä, mahdollisesti tunnistetaan vaikka niitä tärkeimpiä ominaisuuksia tai valvotaan, että kaikista vaarallisimmat tai riskialttiimmat komponentit tehdään ensimmäisenä tai testataan tarkemmin, tunnistetaan ne ongelma-alueet, heikot kohdat, muut ja kiinnitetään niihin erikseen huomiota sen lisäksi, että koitetaan tehdä mahdollisimman tehokasta työtä. Ja 4. taso, optimoiva toiminta, on tietenkin sitä, että tämä toiminta kehittää koko ajan itseensä. Eli jos huomataan, että jotain tehdään väärin tai jotain pitäisi muuttaa, niin pyritään jo projektin aikana siihen, että asia todellakin tapahtuu näin. Ja hyvin yleinen tällainen malli. Ei tarkoita sitä, että tämä olisi niin kuin sidottu tai kiveen kirjoitettu millään tavalla, vaan siis ylipäänsä siten, että arvioidaan kaikki nämä prosessit, työtavat, oli se sitten ohjausta, metriikan keräämistä tai raportointia tai testaussuunnitelman tekemistä, ylläpitoa, staattista testaamista, review-hommia ja muuta tällaista tai ihan sitä testauksen tekemistä tai hallinnon toimintaa, niin näillä tasoilla, että onko se määritelty, kyllä ei, onko se kustannustehokasta, pyrkiikö se olemaan kustannustehokasta, koittaako se tunnistaa tai hallita riskejä ja lopulta koittaako se optimoida toimintaa siten, että se ihan oikeasti olisi itseään kehittävää toimintaa. No näitä ajatuksia silmällä pitäen tähän on otettu muutama kalvo eräästä meidän tutkimuspaperista, jossa muutamalle oikealle yritykselle tehtiin tämmöinen profiili. Eli meillä on nyt täällä nämä kypsyystasot, jotka äsken mainittiin, ja tässä nämä prosessit siitä standardista, jotka mainittiin aikaisemmin. Ja meillä on muutama yritys, jotka niin kuin ylipäänsä laitettiin sillensä, että arvioitiin pienellä ryhmällä, että mikä heidän tietty toimintansa olisi tietyllä tasolla. Ja tosiaan se, mikä tästä profiilista heti saadaan irti, on tietenkin se, että missä nyt noin keskimäärin se organisaatio menee. Eli suurin osa tämän itsearvioidun organisaation noista toiminnoista on tuossa 2 ja 3 välillä. Eli oikeastaan kaikki muu toiminta heillä
oikeastaan on tuollaista niin kuin kustannustehokasta tai jopa riskiä hallitsevaa. Paitsi ylemmän johdon toiminta, joka on enempi tai vähempi niin kuin vaikuttanut siltä, että se on vaan semmoisia taivaasta tulevia käskyjä, kun taas sitten vastaavasti joku metriikan kerääminen, testauksen ohjaaminen muu on toteutettu aivan erinomaisesti. No tästä profiilista tietysti saadaan jotain tietoa ylös, esimerkiksi huonoiten pärjäävät alueet, mutta se voidaan sitten siinä, jos organisaatiossa on se mahdollisuus tähän muutama johtaja, muutama tekijä, muutama tunti malliin, niin ottaa, että minkä takia näille on annettu mikäkin pistemäärä, esimerkiksi vaikka ohjaukselle ja hallinnolle on annettu täydet pisteet, koska siellä oli päivittäistä Scrum-tapaamista Quality Assurance-ryhmän kanssa. Tapauksia arvioitiin koko niin kuin organisaation toimintana. Tosin sitten siellä oli myös huomio siitä, että siellä välillä saatettiin takertua yksityiskohtiin, mutta kuitenkin, koska metriikkaa kerättiin ja sitä päivittäin seurattiin, niin se ajateltiin, että se on oikeasti tämmöistä itseään optimoivaa toimintaa. No vastaavasti organisaation toiminta sai huonot pisteet, koska se ei ollut mitään muuta kuin tämmöinen yksi opas, linjanveto, mahdollisesti muutama korulause projekti yläpuolella olevalta esimieheltä, joka potkasi koko homman liikkeelle eikä millään tavalla ohjannut toimintaa, mutta muisti kyllä tulla sanomaan, jos asiat ei menneet toivotulla tavalla. No joka tapauksessa näistä sitten voidaan kerätä erilaisia asioita ja vaikka äänestää tai päättää porukalla, että mitkä on niin kuin niitä parhaita tapoja, joilla tätä toimintaa voitaisiin kehittää. Tässä tapauksessa esimerkiksi huomiona oli se, että voisi olla enempi tämmöistä määrittelyä, että mitä työkaluja, minkä verran resursseja, minkälaisia asioita näille testaustiimeille annetaan ylipäänsä organisaatiossa. Sitten vastaavasti taas mahdollisesti myös vaatia jopa, että tämä organisaatio ylempi johto osallistuu tähän enempi tähän niin kuin projektitason asioihin. Jos ei millään muulla tavalla, niin ainakin olemalla läsnä niissä tilaisuuksissa, ettei tule sitä, että asiat tulee yllätyksinä tai tehdäänkin projektitasolla joku sellainen päätös, joka ei ollutkaan mieleinen sille ylemmälle johdolle, mutta sitä ei vaan missään vaiheessa kommunikoitu eteenpäin. Eli periaatteessa tällaista informaatiota ja tosiaan ajatuksena se, että se on jotain, minkä organisaatio pystyy tekemään itse ja muutamassa tunnissa. Muutaman projektitason esimiehen, ehkä yhden ylemmän esimiehen työntekijän voimalla. Tämä on tietenkin vielä kaukana jostain oikeista auditoinneista. Ja todellisuudessa tämä ei muuta varsinaisesti tee, kun antaa sille yritykselle ehkä mahdollisuuden ymmärtää sitä omaa tilannettaan vähän paremmin. Se voi myös tuoda jotain ihan konkreettisia toimenpiteitä, esimerkiksi paljastaa tässä tapauksessa sille ylemmälle johdolle, että heitä ei oikein niin kuin nähdä tai heidän osallistumistaan projekteihin ei oikein pidetä riittävänä, joten se on helppo asia korjata. Mutta joka tapauksessa tällaisella mallilla on mahdollista tehdä omaa toiminnan kehittämistä. Jos mennään sitten eteenpäin tai ylemmälle tasolle, virallisempiin kaavoihin, niin sitten voidaan ruveta puhumaan jo jostain auditoinneista tai tällaisista sertifikaatin hankintaprosesseista, jotka on tietysti virallisia, mutta samalla myös raskaampia ja mahdollisesti jopa organisaatiolle kalliita ja pienten yksiköiden, pienten toimijoiden tapauksessa on jopa hieman kyseenalaista, että onko hyödyllistä lähteä hakemaan tuollaista isoa raskasta sertifikaattia tai auditoimaan jotain SPICE-mallia tai muuta vastaavaa yrityksessä, joka on todellakin vielä pieni. No joka tapauksessa tästä aiheesta me päästään eteenpäin
sitten siihen, että no mitä testaus oikeastaan on tutkimusalana. Tässä jo mainitsin, että tämä nimenomainen kehitysmalli, mikä tässä käytiin läpi, on jotain, mikä on rakenneltu tuon 29119 standardiin liittyvän hyödynnettävyystutkimuksen pohjalta. Siitä standardista ollaan tekemässä myös ihan omaa sertifioitavissa olevaa auditointimallia, mutta se ei ole pelkästään tietty ainoa tapa, miten testausta voidaan tutkia. Ja tämä samalla on myös tämän kurssin viimeinen uusi asia, joten edetään tähän nyt saman tien. Eli käytännössä testauksessa ajatuksena on tietysti laadunvalvonta tai se, että parannetaan laatua, kehitetään toimintaa. Ja kuten varmasti tämä kurssin puitteissa monta kertaa on jo tullut selväksi, niin yrityksissä se oman testauksen tutkiminen hyvin monesti on sitä oman toiminnan kehittämistä. Akateeminen testauksen tutkimus taas hyvin pitkälti painottuu johonkin muihin asioihin, koska tietenkään akateemisessa tutkimuksessa harvemmin voidaan tutkia sitä omaa ohjelmistotyötä tai ohjelmistotestauksen tekemistä. Käytännössä kuitenkin näillä on jotain yhteisiä alueita tai ne ainakin jollain tapaa tukee toisiaan. Tähän on esimerkiksi esimerkkinä laitettu tämä, että akatemia ja yritysten välillä on noin 20 vuoden matka. Tämä nyt ei välttämättä enää nykyään pidä paikkaansa, mutta aikaisemmin se on ollut hyvin tämmöinen niin kuin paikkansa pitävä slogani siitä, että yritykset reagoi hitaasti akatemiaan, mutta akatemia myös, tai tämmöinen niin kuin tieteellinen tutkimus ei myöskään suoranaisesti pidä kiirettä näiden tulosten ulostuomisessa. IBM:llä esimerkiksi oli jo 70-luvulla käytössä voimakkaasti iteratiivisia malleja, jotka oli periaatteessa ajatuksiltaan samansuuntaisia juttuja kuin mitä esimerkiksi nämä 90-luvun loppupuolella 2000-luvun alussa tulleet Agile-menetelmät, Agile-manifeston ketterämenetelmät olivat. Periaatteessa siinä oli noin semmoinen 20 vuotta 70-luvulta 90-luvulle, että näistä niin kuin että iteratiiviset mallit, joita jo siihen aikaan IBM:llä käytettiin, päätyi taas akatemian tarkasteluun, koska tämä yleinen mielikuva tai tapa tehdä ohjelmia suunnitelmavetoisesti oli tietenkin tämmöisissä pienissä hankkeissa monesti hyvin pulmallinen. No tietysti ketterät menetelmät tuli sitten 90-luvulla, 2000-luvulla, 2000-luvun alussa. Niistä puhuttiin paljon yliopistopuolella. Oikeastaan voidaan sanoa, että ohjelmistotekniikan puolella alettiin kehittelemään jo alikategorioita tai aliryhmiä ketterille menetelmille. Tässä vaiheessa, mikä oli sinällään hieman ehkä kornia, koska yrityspuoli ei vielä ollut varsinaisesti niin kuin siirtynyt tämmöiseen Scrumiin tai muihin tämmöisiin ketterin tuotantomenetelmiin. No joka tapauksessa meni taas reilu 10 vuotta, vajaa 20 vuotta. Ja jos tänään katsotaan sitä, että miten ohjelmistoja tehdään vuonna 2015, niin suurin osa pienistä toimijoista on nyt siellä XP:n ja Scrumin ja Test Driven Developmentin ja tällaisten hyvin iteratiivisten toimintatapojen äärellä. Eli periaatteessa nyt yrityksissä, varsinkin ainakin pienemmissä organisaatioissa, ollaan hyvin pitkälti tekemässä ohjelmistotuotteita sillä tavalla, miten 2000-luvun alussa, 90-luvun loppupuolella ohjelmistotestauksen tutkimus puhui, että tällaiset toimintatavat voisi niin kuin ehkä toimia, tai ohjelmistotekniikassa puhuttiin, että näin ohjelman tekeminen voisi olla järkevää. No periaatteessa joka tapauksessa ohjelmistotestauksessa tutkimus voidaan yleisellä tasolla jakaa kahteen alueeseen.
Me voidaan tutkia joko testausorganisaatioita ja sitä myötä testausmenetelmiä, eli miten ihmiset tai organisaatiot tekee testausta. Tai miten automaatiotestausta tehdään, miten tutkivaa testausta tehdään, mitkä on tehokkaimmat yksikkötestauksen työmenetelmät tai vastaavat. No, toinen kategoria on sitten tämmöinen työkalujen tutkimus. Eli minkälaista informaatiota joku testaaja tarvitsee tietynlaisessa hankkeessa. Miten me voidaan generoida tarkempia, tehokkaampia, parempia mittareita. Mistä me voidaan haistella jotain lähdekoodia löytääksemme virheitä. Tai vaihtoehtoisesti vaikkapa, että mistä me saadaan informaatiota tai tehtyä tämmöinen tietokanta, joka yhdistää esimerkiksi toisiinsa liittyviä asioita, joku relaatiokanta, tai miten me voidaan työkaluilla helpottaa informaation hakemista. No, joka tapauksessa näillä kahdella tutkimusalueella käsitellään siis tätä kuvaa, mikä on jo useampaa otteeseen meillä ollut täällä. Eli meillä on tämä koko sosioteknologinen järjestelmä ja se organisaatiotutkimus on täällä Human Resources Knowledge, Scientific Knowledge, Design Knowledge puolella, kun taas se työkalututkimus menee tänne tälle alueelle. Eli käytännössä kaksi puolta, jotka tutkii näitä asioita. Tutkitaan joko työkaluja tai ihmisiä ja ihmisten kautta organisaatioita. No. Organisaatiotutkimuksessa tietysti voidaan puhua, että tutkitaan joko prosessimalleja, eli miten sen organisaation pitäisi toimia, miten se on organisoitunut, miten se jäsentää toimintansa, tai ihmisten näkökulmasta, tai henkilön näkökulmasta, miten yksittäinen henkilö tekee työtä, miten se liittyy muiden työhön, kenen kanssa se kommunikoi, miten se vaihtaa informaatiota, niin päin pois. No, tämän tyylisiä tutkimuksia tavallisesti tehdään haastattelututkimuksina tai käytännössä seuraamalla sitä, mitä ne testaajat tekee. Eli joko mennään jututtamaan ihmisiä organisaatiosta, niin kuin monessa meidän hankkeessa on esimerkiksi tehty, ja koitetaan sitä kautta muodostaa kuva siitä, miten se organisaatio toimii. Tai sitten yksinkertaisesti seurataan testaajaa työssään. Ei ole täysin mahdoton ajatus, että jos yritys vaan sallii sen, niin tutkija seuraa vaikkapa testaustiimin toimintaa parin päivän ajan ja sen jälkeen antaa jotain kehitysideoita tai kerää huomioita siitä, että mitä ongelmia siellä oli tai mikä toimi hyvin tai mikä esimerkiksi, mihin suurin osa sen testaajan työpäivästä käytännössä kului. No, näillä nimenomaan me kerätään sitä informaatiota siitä, että miten tieto liikkuu organisaatiossa, ketkä hyödyntää mitäkin tietolähdettä, mitä asioita organisaatio kokee ongelmalliseksi tai mitä kehityskohteita erilaisilla organisaatioilla voi olla. Ja näistä malleista normaalisti kun näitä tehdään, päädytään tilanteeseen, missä voidaan tutkia tai voidaan niin kuin havainnoida useita asioita kerralla. Esimerkiksi vaikkapa sitä, että miten ohjelmistosuunnittelu vaikuttaa testauksen toteuttamiseen, miten joku käytetyt kehitystyökalut tai mallit vaikuttaa lopputuotteen laatuun, miten henkilökunnan osaaminen vaikuttaa, onko jostain koulutuksista ollut hyötyä, mitä mieltä henkilökunta on vaikkapa käytössä olevasta infrasta, onko siinä infrarakenteissa jotain sellaista, mitä pitäisi kehittää. Käytännössä tämän tutkimuksen kohteena voi olla se koko organisaatioyksikkö, eli paikallinen organisaatio, tai vaihtoehtoisesti se voi olla yksittäinen tutkija tai testaaja siitä organisaatiosta. Eli käytännössä ihan miltä tahansa skaalalta useampaa eri asiaa. Vaikkapa sitä, että miten testausta käytännössä tehdään, onko testausautomaation työkaluista hyötyä,
oikeasti, on kokeeko joku testaustiimi, että he saavat lisäarvoa sille työllensä tai se, että se automaatiotyökalut auttaa siinä työn tekemisessä. No joka tapauksessa ei se tutkimus ole pelkästään sitä, että käydään tarkastelemassa ryhmää ja sen jälkeen kirjoitetaan raportteja, kirjoitetaan juttuja, arvioita siitä, miten se organisaatio toimii. Toinen tapa tehdä organisaatiotutkimusta on myös tämmöinen osaa-ottava tutkimus tai action-tutkimus, jossa sen organisaatioon tehdään jonkinlainen muutos ja samalla sitten seurataan sitä, että miten se muutos vaikuttaa siihen organisaatioon, oliko siitä hyötyä, poistiko se ongelmia, millä tavalla se organisaatio toimi. Tästä esimerkkinä vaikkapa tämmöinen workshop-kokonaisuus, jossa ensin tunnistetaan se ongelma-alue, eli tehdään tämmöinen tutkimus siitä, että mitkä on ongelmia siinä organisaatiossa, mikä liittyy mihinkin, mitkä on sellaisia keskeisiä vikoja, jotka vaikeuttaa toimintaa. No, näiden ongelma-alueiden korjaamiseksi kehitetään ratkaisuja ja niistä valitaan muutama, jotka otetaan käyttöön, tai parhaimmat tai tehokkaimmat. Se organisaatio itse saa päättää, mitä se kokeilee. Ja sen jälkeen uudessa workshopissa tutkitaan, että onko tästä muutoksista ollut apua. Eli periaatteessa tunnistetaan ne ongelmat ongelmien takana ja sen jälkeen koitetaan kehittää sitä organisaation toimintaa. Tämä on myös hyvin monesti jotain sellaista asiaa, minkä voisi arvioida olevan jonkun kaupallisen organisaatio kehittämisen tai konsultin hommaa, eli tunnistaa niitä ongelma-alueita ja pyrkiä hankkiutumaan niistä eroon. Se tietenkin, että miten onnistunutta se toiminta on, riippuu aina tapauksesta, mutta käytännössä tämmöinen osa-ottava tutkimus on myös ihan täysin validi tapa tehdä tutkimusta siitä, miten testaus tapahtuu tai miten testaustoimintaa voi parantaa. No, käytännössä tämä testaustutkimus, mitä esimerkiksi meillä on tehty, olisi mahdollisesti hyvinkin lähellä kaupallista tämmöistä prosessikehitystyötä. Tietenkinhän me ollaan lähestytty asiaa aina siitä näkökulmasta, että meillä on joku tieteellinen tutkimusongelma tai asia, mitä me halutaan havainnoida. Ja me kerätään informaatiota sitä varten, että me saadaan vastauksia näihin ongelmiin. Käytännössä, jos mentäisiin kaupalliselle puolelle, niin meillä ei varsinaisesti olisi sitä tutkimusongelmaa tai meillä ei olisi sitä esimerkiksi, että minkälaisia laadun parannus- tai varmennusmenetelmiä peliala käyttää tai miten 29119 standardimalli sopii suomalaisten ohjelmistoyritysten käyttöön, vaan meillä voisi hyvinkin yksinkertaisesti olla lähtökohtana, että kuinka tämä asiakasorganisaation testaustoimintaa voisi kehittää vaikkapa kustannustehokkaampaan suuntaan. No tietysti näiden haastattelututkimusten lisäksi meillä on ihan täysi mahdollisuus hyödyntää myös tilastollista tietoa, jos se tukee sitä tutkimuksen tekemistä. Eli jos tehdään organisaatiotutkimusta, niin totta kai me voidaan hyödyntää vaikka jotain virhetietokantoja tai tehdä haastattelututkimuksen sijaan tällaisia kyselytutkimuksia vaikka yrityksen työntekijöille tai samantyylisiä ohjelmistoja tekeville yrityksien työntekijöille tai niin kuin aikaisemmin onkin tehty, kyselytutkimus kaikille ohjelmistoalan yrittäjille Suomessa tai ainakin niille, jotka suostui tähän kyselytutkimuksen täyttämään, jotta voidaan tutkia niin kuin sitten koko teollisuuden alaa vaikuttavia asioita. Tai ainakin samantyyllisiä toimijoita vaikuttavia asioita. Sitten käytännössä näitä ongelmia, jotka on näissä havaittu, voidaan sitten tarkemmin tutkia haastattelututkimuksella vaikka yksittäisen organisaation puitteissa. Aiheitahan periaatteessa on paljon, koska esimerkiksi tämä kuva, mikä on tuotu tuolta toiselta luentokerralta, ja joka periaatteessa muodostaa pohjarungon sille,
mitä me ensimmäiset 6 viikkoa tällä kurssilla ylipäänsä edes käytiin läpi, niin paljastaa hyvin pitkälti sen, että testauksessahan riittää tutkittavaa paljon. Meillä on joko ihan yksinkertaisesti perusasioita, testauksen suhde ohjelmistokehitykseen, testaustasoilta löytyviä asioita, menetelmiin liittyvää tutkimusta, mittareiden käyttämistä, toiminnan kehittämistä, testausprosessi, työkalut, kaikki mahdolliset asiat voi olla jotain, mistä pystytään tekemään tutkimusta. Tai millä pystytään keräämään informaatiota siitä, että mikä voisi olla menetelmä, jolla se työskentely helpottuu tai on tehokkaampaa. Tähän koittaa vastata myös esimerkiksi joku työkalu- tai menetelmätutkimuksen nämä tutkimuskysymykset. Vaikka testaus on ihmisorganisaatiotoimintaa ja monesti se testauksen ongelmat on nimenomaan hallinnollisia tai organisoinnillisia tai ylipäänsä siinä, että resursseja olisi, mutta niitä ei käytetä tehokkaasti, niin totta kai työkaluja tutkitaan. Ja niissä nimenomaan ajatuksena on se, että koitetaan saada relevanttia informaatiota ja niin kuin testaajien ja työntekijöiden käyttöön. Esimerkiksi vaikka joku koodianalysaattoreiden kehittäminen, työkalut, joilla pystytään arvioimaan virheiden sijaintia, koodihaisteleminen, vastaavat menetelmät, eli koitetaan niin kuin koodirakenteesta tutkia, että mikä koodi on epävarmaa tai mikä on toteutettu siten, että ohjelmoija, kehittäjä ei ole välttämättä ollut täysin varma siitä, mitä se on ollut tekemässä. Tähän liittyy tämmöinen hauska anekdootti, että eräässä tutkimuksessa havaittiin, että tämä inline-kommentointi, eli siis käskyrivien peräänkirjoitettavat kommenttirivit, on itse asiassa merkki siitä, että tämä koodi pitäisi testata erittäin tarkasti, koska inline-kommentit on malliesimerkki siitä, että kehittäjä ei ole ollut täysin varma siitä, mitä on tekemässä, ja enempi tai vähempi perustellut itselleen sitä, että se ratkaisu on mielekäs ja järkevä. Siitä, onko tämä universaalisti totta vai ainoastaan tämän yksittäisen tutkimuksen havaitseva, yhdessä organisaatiossa havaitseva tilastollinen fakta, tietenkään ei vielä ole täyttä varmuutta, mutta se on kuitenkin yksi tällainen asia, mikä tähän koodihaistelemiseen tai virheiden sijaintien arvioimiseen liittyy. Jos pystytään havaitsemaan epävarmuutta, niin totta kai se on se paikka, mistä ne virheet todennäköisimmin löytyvät. Ja ylipäänsä työkalututkimus, uusia parempia työkaluja testauksen tekemiseen, tapausten hallintaa, tiedon vaihtamiseen, rakennettavan järjestelmän virheiden löytämiseen. Koska yleisesti ottaen virheet tuppaa kerääntymään tiettyihin paikkoihin, niin on hyödyllisempää löytää ne kertymäpaikat alkupuolella kuin loppupuolella hanketta. Ja yleisesti ottaen, jossain työkalumenetelmätutkimuksessa ajatus on siinä, että parannetaan testaustyön tehokkuutta. Joko vähentämällä toistettavan työn määrää tai helpottamalla kriittisen tiedon hankkimista. Tähän liittyen on monia tutkimuksia, joissa esimerkiksi kehitetään laboratorio-olosuhteissa joku työkalu, uusi työkalutyyppi tai joku tiedonkeruukonsepti, ja monesti se tämmöinen konseptityökalu elääkin sellaisissa vaiheissa, että ensimmäisessä vaiheessa sit käytännössä se proof of concept -työkalu, jonka tutkijat on koodanneet, esittelee ominaisuuksia, mitä sellaisella työkalulla voisi olla. No sitten sen jälkeen tehdään prototyyppi ohjelmasta, joka osoitetaan, että tämmöinen työkalu tai ominaisuus on hyödyllinen. Ja kolmannessa vaiheessa sitä työkalua kokeillaan jonkun organisaation toiminnassa. Neljäs vaihe voisi olla se, että se ominaisuus otetaan johonkin oikeaan varsinaiseen softatyökaluun mukaan, tai että siitä lähdetään rakentamaan ihan kaupallista työkalua. Mutta käytännössä tämmöinen konseptityökalututkimus joko vähentämään
toistettavan työn määrää tai helpottamaan kriittisen tiedon hankkimista on hyvin tavallista testaukseen liittyvää tutkimustyötä. No, tähän testauksen tutkimiseen tai siihen, miten testaustutkimusta tehdään, voitaisiin tietysti käyttää koko loppupäivä. Mutta yleisesti ottaen voidaan sanoa, että kaikella testauksen tutkimuksella on 4 tällaista geneeristä tavoitetilaa. Nämä kaikki on otettu eräästä tämmöisestä The Future of Software Testing -artikkelista, mutta ne minun mielestä summaa oikein hyvin sen, mikä on niin kuin testaustutkimuksen tai oikeastaan koko ohjelmistoalan tällainen niin kuin pitkän aikavälin lopputoive tai suunnitelma siitä, miten saadaan korkealaatuista softaa. Ensimmäinen näistä 4 tavoitteesta on se, että meillä kaikki perustus tällaiseen testipohjaiseen ohjelmistorakenteeseen. Eli kaikki ohjelmistot on kokoelmia komponentteja, jotka on valmistettu menetelmillä, joiden tiedetään olevan erittäin vakaita. Jos me lisätään uusi komponentti tähän kirjastoon, niin se testataan ja tutkitaan sillä tarkkuudella, että se varmasti toimii ja täyttää ne erittäin korkeat vaatimukset sille uudelle komponentille. Tämän lisäksi se, että ohjelma tehdään tunnetuista komponenteista, vähän niin kuin jostain Lego-palikoista, design-patterneja ja muita hyödyntäen, niin ohjelmisto rakennetaan tai kehitetään siten, että testattavuus on ensisijainen kehitystyön lähtökohta. Eli määrätään, mitä me ohjelmalta halutaan, huolehditaan siitä, että ohjelmisto tehdään niin, että se on mahdollisimman helppo testata ja todentaa, että kaikki toimii oikein. No, toisena tavoitteena on sitten tämmöinen yleinen testausteoria. Eli periaatteessa menemättä liikaa yksityiskohtiin käytännössä kehittää teoria tai malli, joka olisi tämmöinen niin kuin mallien malli tai standardien standardi, joka pystyy määrittelemään minkä tahansa projektin, millä tai minkä tahansa skaalan testaustarpeen ja testauksen tason. Eli käytännössä siten, että oli meillä minkälainen ohjelmistoprojekti tahansa, niin meillä on yleinen teoria tai yleinen malli, josta voidaan johtaa sille hankkeelle järkevä ja nimenomaan täydellinen ja vertailukelpoinen testauksen rakenne tai tapa, miten se pitäisi organisoida. No, käytännössä tässä voidaan olla tilanteessa, että sellaista mallia ei koskaan saada, koska jos me määritellään yhtään yksityiskohtia, me suljetaan jo jotain ulkopuolelle, ja jos me ei taas määritellä yksityiskohtia, se malli tai testausteoria on liian geneerinen, mutta ajatuksena se, että meillä on yksi malli, joka toimii kaikkialla, on niin kuin tämä toinen pitkän aikavälin tavoite. Kolmas tavoite on täysin automatisoitu testauskone, eli periaatteessa massiivinen supertekoäly, joka pystyy testaamaan annettuja ohjelmia ilman erillistä opastusta. Käytännössä automatiikka, joka korvaa tällaisen niin kuin ihmisen tästä tutkivan testaamisen tai ylipäänsä testausautomaation tulosten arvioinnista. Eli mahdollistaa sen, että me annetaan jollekin tietokoneelle tai tekoälylle ohjelma testattavaksi, ja se tekoäly kertoo meille, mitä kaikkia ongelmia se siitä löysi. Tämä myös sen takia, että normaalissa testausautomaatiossa on sisällä orakkeliongelma, eli se, että mistä me voidaan tietää, onko se varmasti väärin vai ettei kyseessä ole vaan tilanne, missä ohjelma näyttää toimivan oikein, mutta vääristä syistä tai toisinpäin. No, joka tapauksessa täysin automatisoitu testauskone on siis sellainen laite, jolle annetaan vain ohjelma ja se tuottaa listan siitä vioista, jotka se ohjelmasta löysi. No, viimeinen ja ehkä kaikista lähimpänä tämmöistä realismia tai nykypäivää oleva tavoite on nämä testausta tehostavat työvälineet. Eli
Testaustoimintaa varten suunnitellut kehitysympäristöt, joiden avulla testauksen tehokkuus pystytään maksimoimaan. Käytännössä työkaluja, jotka osaa automaattisesti täyttää jotain virhetietokantajuttuja, osaa siirrellä kuvan kaappauksia, osaa tehdä alustavaa arviointitoimintaa, osaa hakea virheen oikein sijainnin ja merkata sen ja täyttää sen tähän niin kuin raporttiin vastaavaa. Ohjelmia, jotka analysoi koodia, löytää sieltä oikeita vikoja ja antaa aidosti älykkäitä korjausehdotuksia. Eli käytännössä tällaisia työvälineitä, jotka ei on lähellä ehkä tätä automatisoitua testauskonetta, mutta jotka ei niinkään ole sitä tekoälyä, vaan sellaista heuristiikkaa, joka auttaa sitä testaajaa toteamaan, että mikä on oikein ja mikä on väärin. No, joka tapauksessa kaikki tämä erilaiset tavat tehdä testaamista tai mitä me pyritään pitkällä aikavälillä tavoittamaan, pitää kuitenkin perustua siihen, mitä todellisuudessa on tapahtumassa. Totta kai nämä kaikki työvälineet, no neljä menetelmää tai neljä pitkän aikavälin lopputulosta ja kaikki nämä testauksen osa-alueet, jotka tässä mainittiin, on varmasti olemassa myös jatkossa. Mutta se, että mitä todellisuudessa ohjelmistoalalla niin kuin jatkossa tapahtuu, on sitten tietysti se, että mikä on taas ohjelmistoalan realismia. Esimerkiksi se, että tekninen testaus ja joku käytettävyystestaus tai käyttöliittymä, front-end ja back-end menee koko ajan kauemmas toisistaan. On ihan arkipäivää. Tekniikka lyödään pilveen tai palvelimelle, käytettävyys päätelaitteeseen, eli käytännössä se niin kuin applikaatio, mikä päätelaitteeseen asennetaan, on ainoastaan semmoinen thin clientti, joka ottaa kaiken sisällön sieltä jostain pilveltä tai mistä se nyt se data ikinä tuleekaan, mutta joka tapauksessa on kaksi selkeästi eriytynyttä projektia. Se tekninen osa, mikä käsittelee dataa, ja sitten se käytettävyyspuoli, mikä pitää ottaa huomioon, kun suunnitellaan päätelaitteen asiakasappia. No, tähän tietysti liittyy myös sitten nämä kaiken maailman ekosysteemiajattelut. Eli jo tällä hetkellä ollaan tilanteessa, missä jossain mobiiliympäristössä on muutama ekosysteemi, mitkä on tietoisesti eriytyneet toisistaan. Sen lisäksi tietysti toinen myös on tämä, että palveluiden pitää olla helppokäyttöisiä. Jo tällä hetkellä pelialalla esimerkiksi on ongelmana tämä free-to-play-puolen juttu, että koska asiakkaalta ei laskuteta mitään siitä, että se ottaa sen tuotteen käyttöönsä, niin se tuotteen pitää olla helppokäyttöinen ja asiakasta viihdyttävä ja sillä tavalla koukuttava, että asiakas antaa siitä rahaa. Jos nämä ei toteudu, asiakkaat yksinkertaisesti hylkää sen tuotteen ja vaihtavat seuraavaan tuotteeseen, mikä nyt sattuu sieltä liukuhihnalta tulemaan vastaan tai mitä se käytössä oleva ekosysteemi suosittelee heille seuraavaksi välineeksi tappaa aikaa. Ei olla varmaankaan pitkässä viivassa siitä, kun joku as-a-service-malleilla tuotettava softa, hyötysoftakin on käytännössä samassa tilanteessa. Eli jos ei selain tai esityksenteko-ohjelma tai some työkalut ole sellaisia, mitä haluat käyttää, niin päätelaitevaihtoon tai pääteohjelmavaihtoon, appivaihtoon, niin päin pois. No tässä tietysti on myös se järjetön ongelma, että jos käytettävyys ja tämmöinen asiakaslähtöisyys tai asiakastoiminta kerran tulee olemaan niin korostetussa asemassa useille ohjelmistoalan toimijoille, niin se on jopa suorastaan rikollista, että joku UML kieli ei millään tapaa tietenkään ota kantaa näihin käyttöliittymäsuunnitelmiin tai muuhun. Ehkä jossain käyttötapauksissa, aktiviteettikaavioissa saattaa jotain tällaisia juttuja olla, mutta jos UML3 joskus tehdään, niin sen pitäisi ehdottomasti enempi ottaa huomioon tällaisia asioita, kuten käytettävyys tai asiakaslähtöinen
suunnittelu sille tuotteelle. Tai jotenkin muuten mahdollistaa se käyttötapausten yhdistäminen jonkunlaiseksi toiminnalliseksi luonnokseksi. No lopulta teollisuudessa on myös se ongelma, että laadun laskemisella ei voida kilpailla täysin avoimilla markkinoilla. Koska ohjelmistoala on jo valmiiksi globaali markkinapaikka, niin periaatteessa se laatu pitää hyvänä huolimatta siitä, miten halvalla sä sen tuottees koskaan myytkään. No tietysti on näitä tapauksia, joissa voidaan sanoa, että ohjelmistoala tai tietyt toimijat pystyy sanelemaan hinnan sille tuotteelle, minkä he antaa. Esimerkiksi jotkut valtion hankkimat tietojärjestelmät niin Suomessa, Euroopassa kuin Yhdysvalloissakin, oli ne sitten sotilas- tai siviilikäyttöön, on varmasti täynnä esimerkkejä siitä, että huonoa laatua voidaan myydä kovaa hintaa, mutta käytännössä tällöinhän nämä markkinat ei ole täysin avoimia. Esimerkkinä näistä ostokilpailutukset joillain aloilla. Meillä on tässäkin maassa useampia esimerkkejä näistä tilanteista. Tietysti sitten toinen ongelma ohjelmistoalalla on myös se, että laadun laskemisella ei voi kilpailla täysin avoimilla markkinoilla, koska huonolaatuinen tuote ei yksinkertaisesti mene kaupaksi, niin softafirma on myös hirvittävän helppo perustaa. Ei tarvita mitään isoja teollisuushalleja lämmitettyä neliötilaa tai tuollaisia vyötärön paksuisia savupiippuja, jotka puskee taivaalle mustaa savua, kuten jossain metalliteollisuudessa tai monella muulla valmistavalla alalla. Tai tarvita raskaita kaivinkoneita, kuten jossain kaivosteollisuudessa tai muualla, vaan softafirman perustamiseen kutakuinkin riittää se, että on sähköpistoke, läppäri ja istumapaikka. Tämä tietysti aiheuttaa myös sen, että esimerkiksi pelipuolella kilpailua on aivan hirvittävästi, joten jos ajatellaan tätä ohjelmistotestauksen tarvetta ohjelmistoalalla tai ylipäänsä laadunvarmennuksen tarvetta, niin se ei varmasti tule vähenemään, koska ei huonot pelit, huonot tuotteet ei vaan mene kaupaksi. Ja mä en itse henkilökohtaisesti ole nähnyt yhtäkään niin oikeasti huonoa peliä, josta on tullut hitti. Yksinkertainen ei ole huono. Tätä haluan korostaa, eli jotkut Flappy Birdit tai se yksi peli, missä pitää nakuttaa sitä kananmunaa miljoona kertaa, ei ole ehkä kovin monimutkaisia pelejä, mutta ne ei myöskään ole huonoja tuotteita, ne on vaan hyvin yksinkertaisia pelituotteita. No joka tapauksessa, tässä on nyt käsiteltynä kaikki tähän kurssiin liittyvät asiat. Eli käytännössä nyt on puhuttu kaikesta siitä, mitä tällä kurssilla noin niin kuin ylipäänsä oli tarkoitus käsitellä. Ja jos katsotaan lyhyesti vielä sitä, että mistä tähän niin kuin pisteeseen on nyt päästy, niin kurssioppimistavoitteethan oli tässä. Eli kurssi suoritettuaan opiskelija tuntee tavallisimmat ohjelmistotestauksen työmenetelmät sekä testauksen työvaiheet. No näistä on puhuttu koko ensimmäinen periodi. Opiskelijalla on valmiudet tehdä ohjattua testaustyötä itsenäisesti tai suunnitella ja valmistella testaustyötä osana organisaatiota. Nämä oli enempi tai vähempi tämän kurssin harjoitus- ja projektityöt. Ja opiskelija tietää, miten ohjelmistotestausta tehdään ja kuinka testaustoiminta ja ohjelmistokehitys liittyvät toisiinsa. Tästä on myös puhuttu tällä kurssilla. Ja ylipäänsä näiden korulauseiden lisäksi, mitkä tässä mainittiin, meillä oli ihan varsinaista sisältöä. Työvaiheet, tasot, menetelmät, työkalut, dokumentit, testausorganisaation toimintana, toiminnan kehittäminen, testauksen prosessit, testauskäytännössä. Eli asioita, joista tällä kurssilla on luennoilla puhuttu. Nämä on sellaisia sisältökokonaisuuksia, jotka kannattaa pitää
ehkä mielessään, varsinkin tenttiin valmistautuessa. Ja ylipäänsä näitä käytännöllisiä seikkoja, mitä tällä kurssilla puhuttiin. Eli peruskäsitteet ja termit, ei siksi, että ne kaikki selitetään ratakiskosta vääntäen tällä kurssilla, vaan sitä varten, että pääsette alkuun ja ymmärrätte, miten tämä koko systeemi toimii sillä tasolla, että pystytte sitten omakohtaisesti tai omaa yritystänne tai omaa työnantajanne varten oppimaan ne asiat itsenäisesti. Tämän vuoksi luennoilla nimenomaan puhuttiin aina yleisestä tasosta ja keskitytään kokonaisuuksiin, ja koska jokaisella organisaatiolla on ne omat tavat tehdä sitä toimintaa käytännössä. Harjoituksissa ja kurssiprojussa, kurssikirjassa puhutaan enempi näistä työkaluista. Projussa nimetään ihan teollisuuden käyttämiä työkaluja sekä jotain kommentteja siitä, mitkä on niin kuin tietyn testaustyypin tavallisimpia työvälineitä. Ja ylipäänsä harjoituksissa pyrittiin siihen, että käsitellään ihan oikeasta ohjelmistoteollisuudesta tuotuja elementtejä. Sen takia, koska tällä kurssilla tarkoituksena on antaa jonkinnäköinen, tai oli antaa jonkinnäköiset valmiudet ymmärtää sitä, mitä käytännössä tällä alalla tapahtuu. No, tässä on vielä keskeistä sisältöä mainittuna. Testausosana ohjelmistotuotantoa, peruskäsitteet, perusmenetelmät, testauksen organisointi yrityksissä, esimerkkejä asiasta standardeja noudatellen, myös muita standardeja kuin pelkästään näitä testauksen standardeja. Laadun määritteleminen, mittaaminen, eli mitä mitataan, minkälaisia mittareita on käytössä kahden viikon takaa siitä, miten laatu voidaan määritellä, miten esimerkiksi joku 25010 määrittelee, ja ylipäänsä toiminnan kehittäminen. No, sen lisäksi, että puhuttiin tästä testauksen yleisestä standardista, niin tietysti lyhyt kuvaus niin muista standardeista ja sertifikaateista ja erilaisista tavoista, miten tätä toimintaa määritellään. Erilaisia dokumentteja, mitä testaukseen liittyen voi olla olemassa, minkälaisia saatetaan määritellä, minkälaista informaatiota niillä saatetaan liikutella. Ja ylipäänsä yleisluontoisia kuvauksia suomalaisen ohjelmistoteollisuuden toiminnasta vuosina 2008-2014 tehtyjen tutkimuksien pohjalta. Niitä meillä on aika paljon, joten voidaan sanoa, että meillä on kohtuullisen selkeä ja kirkas kuva siitä, miten joku ohjelmistoala toimii. No, ennen kurssia ohjelmistotuotantokurssin asiat, kun oli mielessä, kurssin jälkeen nämä samat tavoitteet, oppimissisällöt, mitkä oli mielessä. Tietää, miten testausta tehdään, millä menetelmillä, millä työkaluilla, niin päin pois. Eli ylipäänsä, kun rupeatte valmistautumaan tenttiin, niin lähtekää siitä ajatuksesta, että teillä nyt on vielä tämä toinen harjoitustyö palautettavana, ja siihen kutakuinkin kiteytetään kaikki nämä neljännessä periodissa jälkimmäisellä puoliskolla käydyt asiat. Samaan tapaan kuin jossain kurssissa, kuten Software Engineering Methods, meillä tulee olemaan tentti. Tentissä on 6 esseetehtävää. Jokaisesta esseetehtävästä voi saada maksimissaan 6 pistettä. Kuitenkin tentin maksimipistemäärä on 30 pistettä. Eli toisin sanoen se tarkoittaa sitä, että näistä 6 tehtävästä te voitte valita 1, johon ette ainakaan vastaa, ja vastaatte niihin kaikkiin muihin. Jokainen tehtävä suunnitellaan siten, että te vastaatte siihen 1 A4-sivun. Siihen 1 A4-sivuun tiivistätte sen, mitä asiasta tiedätte. Mä sen pohjalta pystyn jo näkemään, että onko asia ymmärretty vai ei.
satuilusta tai muusta fiktiivisestä testausta käsittelevästä asiasta. Fiktiivisestä testausta käsittelevästä tarinoinnista en pisteitä anna. Eli yksi A4-sivu, ylimenevää osaa en lue. Jos se menee yli, mä lopetan tasan tarkalleen siihen kohtaan, mihin se täyden sivun täyttävä rivi päättyy. Ei laskinta, ei kirjoja, ei muuta materiaalia. Eli toisin sanoen, saattaisi olla aika järkevä idea tätä kurssin tenttiä varten kerätä lista pääteemoista ja pääaiheista, mitä tällä kurssilla on käsitelty. Ne saattoi olla tuossa aikaisemmissa kalvoissakin jopa. Ja tehdään niistä joku A4-mittainen yhteenveto tai bulletteja, jonka pohjalta voitte vastata tämmöisen A4-mittaisen yhteenvedon jokaisesta näistä pääteemasta tai asiasta. Mä tiedän, että tällä kurssilla on monta sataa kalvoa. Mä tiedän, että tämän kurssin tausta-aineisto on satoja, ellei jopa yli 1000 sivua. Ja mä tiedän myös sen, että niin jos te lähdette opettelemaan näitä asioita ihan niin kun kaikki taustamateriaalit huomioon ottaen, niin tässä ei ole mitään toivoakaan saada sitä kaikkea kerralla mahtumaan päähän yhtä aikaa. Joten käytännössä kattokaa kalvoista teemat, mitä on puhuttu luennoilla, mitä on puhuttu harjoituksissa, ja lähtekää siitä liikkeelle, että osaatte selittää ainakin pääosin sen, mitä näillä luennoilla ja harjoituksissa on puhuttu. Se, mitä tausta-aineistossa, standardeissa, niissä templaateissa muualla mainitaan, on sitten lisäinformaatiota ja asiaa, joka on hyvä tietää jatkoa varten. No, kurssi on nyt siis tosiaan ihan loppumetreillään, joten otetaan tähän vielä hyvin tiivis yhteenveto tähän esityksen päätteeksi. Eli, mitä testaaminen on? Testaaminen on systemaattista virheiden etsimistä. Se ei ole satunnaista kokeilua ja vähän näppäilyä tehtiin, kun ei muutakaan keksitty. Virheitä voidaan etsiä ihan mistä tahansa ja missä tahansa vaiheessa ohjelman rakentamista. Itse asiassahan testaus voidaan aloittaa jo siinä vaiheessa, kun meillä on ensimmäinen suunnitelma, tehdä proof of concept prototyyppi siitä, voiko se suunniteltu palvelu, peliidea, applikaatio, tuote, algoritmi, mikä tahansa juttu edes teoriassa toimia. Ja testaus itsessään etsii tuotteista virheitä ja onnistuessaan osoittaa virheen tai poikkeaman suunnitelmasta. Tai vaihtoehtoisesti kertoo, että tämä ei tule toimimaan tai tämä on huono ratkaisu. Testaus ei kuitenkaan voi koskaan osoittaa, että ohjelma ei ole virheellinen tai puutteellinen, eli testaus voi ainoastaan näyttää teille sen, että siinä osassa, mikä on kokeiltu, ei ole vikoja. No lopultakin se arvo, minkä ohjelmistotestaus tuottaa projektiin, on tietysti löytää ne viat, arvioida, paljonko siihen tuotteeseen vielä tarvitaan työtä, arvioida, miten laadukas se tuote on, varsinkin jos meillä on käytössä mittarit, antaa informaatiota siitä, miten se tuote voisi olla parempi tai miten sitä voisi jatkossa kehittää, antaa informaatiota siitä, miten sitä organisaatiota voisi jatkossa kehittää ja sen lisäksi osoittaa ohjelmistosta ongelmalliset tai heikkolaatuiset osat, jotta niihin voidaan kiinnittää erikseen huomiota. Kuitenkin aina pitää muistaa se, että ohjelmistoprojektin tavoitteet on, että tuote valmistuu ajallaan, annetulla budjetilla, täyttää kaikki toivotut ominaisuudet ja on riittävän korkealaatuinen, jotta asiakkaat sen hyväksyy. Käytännössä viides kohta voisi myös olla se, että tuote tuottaa toivotun käyttäjäkokemuksen, esimerkiksi onko peli hauska, onko veroilmoituksen jättöpalvelu helppokäyttöinen
niin päin. Onko kalastuslupien hakeminen tai tilaaminen netistä toteutettu siten, että sitä pystyy käyttämään henkilö, joka ei normaalisti tietokoneisiin edes luota? Tällaisia asioita. Eli tuote valmistuu ajallaan, budjetilla, ominaisuuksilla, korkealaatuisesti ja tuottaa toivotun käyttäjäkokemuksen. Ja koska ohjelmistotestauksen ei ole tarkoitus olla byrokratiaa, joka perustelee olemassaolonsa sillä, että on olemassa, niin jos me ei päästä näihin tavoitteisiin ohjelmistoprojektissa, niin se meidän ohjelmistoprojektiin tekemä testauskin on silloin ollut hyödytöntä. Käytännössä testaus itsessään ei kuitenkaan ole mitään muuta kuin yksi osa suurta ohjelmistoprojektia, missä joko teknisesti määritellen voidaan sanoa, että testaus on se homma, millä löydetään, tai kaikki se homma, mikä tehdään sen eteen, että tuotteesta löydetään virheitä, tai vaihtoehtoisesti, että ohjelman tutkimista tavoitteena osoittaa se, että siitä ohjelmasta on löydetty vikoja tai tuottaa laatuun liittyvää informaatiota. Oli se sitten ihan oikeita bugeja tai käyttökokemuksellisia ongelmia tai mitä tahansa muuta. Hyvin lyhyesti, onko tuote tehty oikein ja ollaanko tekemässä oikeaa tuotetta. On olemassa tutkimuksia, jotka sanoo, että laadun tärkein lähde on suunnittelu ja kehitystyö. Ja näinhän se onkin. Testaus pystyy poistamaan ongelmia, varsinkin se tekninen testaus siinä vaiheessa, kun tuote on jo olemassa. Mutta kaikesta huolimatta esitestauksella ja prototyyppitestauksella ja käytettävyyskokeilla ja kaikella muulla on suuri vaikutus siihen, minkälainen tulos saadaan kasattua. Testaaminen ei ehkä korjaa väärin suunnitellut ja huonosti rakennettu ohjelmaongelmia, mutta kaikki suunnittelu ja kehitystyö menee hukkaan, jos tuotetta ei ole testattu kunnolla. Koko tämän asian yhteen vetää kansanomaisempi sanonta, että ulosteesta ei saa kiillottamalla kultaa. Testaaminen on työtä, jolla pyritään maksimoimaan sen tuotteen lopullinen laatu. No, joka tapauksessa näihin sanoihin tämän kurssin asiat on nyt tässä. Vielä muutama hallinnollinen huomio. Eli loppukysely lähetetään sähköpostilla tämän viikon aikana. Jos vastasit molempiin kyselyihin, aloituskyselyyn ja lopetuskyselyyn, saat loppukyselyyn vastaamalla 3 lisäpistettä ensimmäiseen yrittämääsi tenttiin tästä kurssista. Ja kyllä, nämä loppukyselyn tai kyselystä saatavat lisäpisteet voi muuttaa 0:1. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että jos vastasit ajatuksella ja asiallisesti molempiin kyselyihin, sinulle riittää noin 12-13 pistettä kurssin tentistä läpi pääsemiseen. Ja tietenkin, kuten aiemmin ensimmäisessä aloituskyselyssä, niin pisteet annetaan ainoastaan, mikäli lomake on täytetty asiallisesti. Eli jotain muuta kuin niitä en tiedä, en osaa sanoa vahva ehkä rivejä, joita aina silloin tällöin näkee. Selvä. Ja koko kurssin viimeinen kalvo on tässä. Eli mitä tästä luennosta pitää muistaa? No, meillä oli ihan ensimmäisenä se itsearviointimalli. Se on ihan hyödyllinen tai joku sen variaatio, varsinkin silloin, jos olette itse se esimies, jonka pitäisi kehittää oman organisaation toimintaa. Yleisesti ottaen testaustutkimus liikkuu siten, että akatemia ja teollisuus kuuntelee toisiaan, mutta asiat ei aina etene hirmu nopeasti. Laadunvarmennus on se kilpailuvaltti, millä tulevaisuudessa tullaan tekemään ohjelmistoalalla merkittäviä eroja sen suhteen, kuka voittaa ja kuka ei. Ja testauksen tutkimus on organisaatioiden ja ihmisten tutkimusta. Se voi myös olla työkalujen ja menetelmien tutkimusta, mutta joka tapauksessa testaukseen liittyy aina
organisaatiot ja ihmiset yhtä paljon kuin tekniset ratkaisut, työkalut tai tietokannat. Jees, tämä on nyt tässä. Kiitos niille, jotka kävi kurssin loppuun jo näin etukäteen. Ja onnea ensimmäiseen tenttiin ja toivottavasti vietätte hyvän ja antoisan kesäloman. Kiitos.